Morjesta. Tässä nyt tämä meikäläisen peliohjelma ja matematiikan tehtävä. Eli mulla on tämä L-systeemin generaatio, eli Lindenmayer-systeemi. Eli tässä tulee tämmöisiä proseduaalisesti generoituja satunnaisia puita. Ja tämä Lindenmayer-systeemi on siis tämmöinen matemaattinen formaatti, joka kuvaa tätä kasvien tai puiden kasvua ja haaraantumista käyttäen tämä axiom F-sääntöä tai sääntösysteemiä, joka toimii niin kuin lyhyesti selittynä tällään, eli tämä puu kasvaa tämmöisissä vaiheissa ja se alkaa tästä aksiomista. Ja aksiomi on nyt tämä F, joka meinaa niin kuin forward, eli se piirtää sitä puuta eteenpäin tai siis ylöspäin. Ja sitten toisessa vaiheessa sen aksiomin tilalle tulee tämä sääntöpätkä. Ja tässä on näitä merkkejä, niin tämä F tarkoittaa sitä, että se piirtää eteenpäin. Plus tarkoittaa sitä, että se piirtää tai kääntää sitä oksaa tai runkoa oikealle vähän. Sitten nämä hakasulkeet tässä tekee sen, että voidaan piirtää oksaa, eli kun hakasulkeet menee auki, niin se tallentaa sen kohdan sitä puusta, mistä se sitä oksaa piirtämään, ja sitten piirretään se oksa näillä säännöillä. Ja sitten kun hakasulkeet menee kiinni, niin mennään takaisin siihen kohtaan, mistä alettiin piirtää sitä oksaa, ja jatketaan sitä puun piirtämistä. Ja nyt toista vaiheesta sitten kolmanteen vaiheeseen, eli iteraation, niin jokaisen näiden aksiomin, eli F:n tilalle tulee uudestaan tämä sama sääntö. Jokaiseen kohtaan tulee sama sääntö. Ja sitten ne merkit pysyy täällä välissä. Niin siitä syntyy tämmöinen pätkä näitä sääntöjä, joilla tämä sitten puu piirretään. Ja miten tämä toteutus on mulla tehty tässä, niin tämä pohjautuu tähän PTP:n L-system-tutoriaaliin, mutta tätä on aika paljon jatkettu. Ja sitten nämä L-system-generaatio-tutoriaaliin niin auttoi tämän piirtämisen kanssa. Eli tässä on nyt näitä muuttujia vähän, eli iteraatiot, monta kertaa se kasvaa ylöspäin, kulma se, missä kulmassa se kääntyy, se oksa tai runko, sen lengthi, eli sen oksan tai runkon pätkän pituus, vitti on sen oksan paksuus, tässä on tämä aksiomi, mikä on nyt tässä F. Ja tässä on tämmöinen array näitä mahdollisia sääntöjä, mitä mä olen pistänyt tähän. Ja se valitsee siis jonkin näistä satunnaisesti, kun se luo sen uuden puun. Tässä on nyt nämä merkit määritelty. F forward, pieni f on nothing. Sitten plussa on, se on se oikealle ja miinus vasemmalle. Ja sitten nämä hakasulkeet, jotka ohjaa sitä haaraantumista sitten. Ja tämä toimii tämmöisellä state stackillä. Eli sen puun state aina tallennetaan stackiin, että missä kohtaa se generaatio menee, tai se piirtämisgeneraatio. Sitten tässä on startti, missä se luo uuden puun. Ja sitten se myös tekee tämän find branches without children metodi, joka siis hallitsee sitä, kuinka nuo ihan päät on tuolla vihreät, koska se generoi tämän puun nyt tällainen hierarkiassa, eli noi oksat on aina sen rungon childeja, ja sitten siksi toi etsii noi game-objektit ilman childeja, koska ne ihan päässä olevat oksat, niin niillä ei ole child-objekteja, niin sitten se tekee niistä vaan vaihtaa sen materiaalin tuohon vihreäseen. Sitten tässä kohtaa se luodaan uusi satunnainen puu.
niin poistetaan se vanha puu. Sitten randomisoidaan näitä parametreja vähän, eli vaan nyt tämä iteraatio ja tämä kulmamäärä ja pituus randomisoidaan tässä, koska täällä Generate and Draw Tree metodissa, niin sitten siellä valitaan noista säännöistä yksi ja muistaan se. Ja sitten se generoi ton L-systeemin sillä satunnaisella säännöllä. Eli tämä nyt on se metodi, joka generoi sen pitkän pätkän niitä sääntöjä. Se toimii nyt tällainen, eli se muistaa ton aksiomin. Ja sitten sen iteraatioiden perusteella se menee joten merkkejä läpitte niin monta kertaa kuin iteraatiota on. Ja sitten se katsoo sitä säännöstä sen merkin, eli ton C. Ja jos se merkki on F, niin se laittaa sen tilalle sen säännön uudestaan. Ja jos se ei ole F, niin se vaan lisää sen merkin siihen stringiin. Ja tällöin se luo sen uuden sääntöstringin. Tässä on tämä, miten se sitten piirtää ton puun. Ja tuossa on tuo puun stateä vähän. Se muistaa sen paikan, missä se menee. Alentamalla sen tuonne stackiin. Ja sitten se menee täällä switch casella. Eli jos se on nyt tämä forwardi, niin tuossa on nyt vähän parent object logiikkaa, eli se laittaa sen sinne rungon tai aikaisemman oksan pätkän childiksi. Tuossa se laittaa sen line renderin ja määrittää sen pituuden. Ja tuossa se piirtää sen siitä statein positionista siihen eteenpäin yhden. Sitten tuossa on toi plussa. Se kääntää sitä siis, lisää sitä kulmaa siihen. Kääntää oikealle siis, miinus vähentää sitä kulmaa. Eli vasemmalle. Sitten tässä on tämä haaraantumislogiikka. Eli nyt tämä hakasulket auki, niin se pushaa sen puun generaatiostatein sinne stackiin. Ja sitten sen jälkeen se voi piirtää sen oksan. Ja kun se taas tulee hakasulkeet kiinni, niin se poppaa sen alkuperäisen statein, mistä se oksa lähti generoimaan. Ja sitten se pystyy siitä kohtaa jatkamaan sitä puuta. Tämän puun generointia. Näin. Ja miksi sitten tässä on 2 puuta, niin tässä on nyt tämä true-generaatio, eli tämä on nyt se, miten se L-systeemi toimii oikeasti. Eli se luotaan teen puun sillain just miten tämä selitti, että jokaisen aksiomin tilalle tulee tämä sama sääntö. Ja näin se jatkaa sitä. Sitten tässä on tämä satunnainen puu, joka sitten sen sijaan, että se olisi sama sääntö aina, niin se on joka kerta eri sääntö noista vaihtoehdoista. Eli ainoa tapa, miten tämä eroaa, on, että se jokaisella kerralla, kun se vaihtaa sen aksiomin, eli sen F:n johonkin näistä säännöistä, niin se valitsee tosiaan satunnaisen näistä. Ja tällöin tulee mun mielestä ainakin vähän hienompia puita. Näyttää vähän luonnollisemmilta, koska nämä true-systeemillä voi näyttää vähän tämmöiseltä karulta. Näin. Ja tätä sitten voisi määrittää tällä näitä arvoja tästä, jos laitetaan vaikka tämmöinen ihan pätkäpuu, eli iteraatioita vain 1, se tekee aina kerran, kulma on 60,
lengthi voi olla 2. Generoidaan, niin on tommonen pätkä. No jos pistetään nyt vaikka 4 iteraatiota, se tosiaan valitsee taas satunnaisen noista. Ja nyt se teki tutteen ihan oudon käkkyrän. Koitais vaikka 5 vielä. No nyt tuli tommonen. Tosiaan tästä voi huomata, että toi satunnainen generaatio on huomattavasti luonnollisemman näköinen, ainakin mun mielestä. Mutta joo, tällainen.